Salibändikaudella. Nyt on aika toivottaa tervetulleeksi sitten kaksi herrasmiestä tänne Radio KP studioon. SP Velhojen päävalmentaja Janne Kainulainen ja sitten kapteeni Olli Taskinen. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Niin, huomenna rysäytetään sitten ihan todenteolla teidänkin osalta sitten tulevan talven metkut käyntiin, kun salibändin divari alkaa. Niin minkälainen tuntuma on nyt sitten tälleen aattopäivän? Aloitetaan vaikka päävalmentaja Kainulaisesta. No kyllähän tässä semmoiset positiiviset odottavat fiilikset on, että nyt on kesä painettu hommia tätä varten ja sitten nyt päästään oikeasti mittaamaan se, että missä mennään. Mitäs kippari tuumii näin aattona? No kyllähän sitä ollaan odotettu pitkä kesä, että joukkoina ollaan pitkä kesä vedetty, niin kyllä nämä niin juhlapäivät sitten tuo siihen arjen purtamiseen sitä toivottua ja kaivattua juttua, että tämän takia sitä hommaa tehdään. Niin, Olli on ollut Velhoissa jo voisi sanoa pitkäaikaista kapteenista voitaisiin puhua, niin nyt kun lähdetään kohti tulevaa kautta, niin minkälainen Velhot-miehistö on kasassa nyt sinun omasta ajastasi, jos vertaillaan nyt aikaisemmin? No paljon ollaan mediassa hehkutettu kaikkien aikojen Velhoja, että kyllähän se paperilla on todella kova joukkue. Saatiin sellaiset vahvistukset, ketä haluttiin ja runko saatiin todella hyvin jatkamaan. Että meillä on kasassa todella hyvä, mutta nälkäinen porukka. Että muutamana viime kautena, vaikka on ollut ihan hyvät porukat, mutta se viimeinen steppi on jäänyt ottamatta meillä. Mä uskon, että tänä vuonna on sellainen porukka, että mennään päättyvästi. Niin, tuosta päästäänkin sitten, vaihdetaan miesten lennosta ja mennään takaisin päävalmentaja Janne Kainulaiseen tuumauksiin. Niin Olli sanoi tuossa, että joukkue on nimenomaan paperilla hyvä ja hyvä tekemisen meininki. Miltä se on nyt näyttänyt tässä niin sanotulla pre-seasonilla sitten tuo joukkueen tekeminen sitten ihan konkreettisesti pelikentällä? No joo, pitää ensin sanoa tuohon, että paljonhan on urheilusta esimerkkejä, ettei millään ostojoukkueella tai no ei meitäkään ehkä ostojoukkueeksi voi sanoa, mutta pelkällä nimilistalla ei pärjää, mutta se, että mikä meillä tuolla tuo arkinen työ on ollut, niin se on ollut kyllä nyt varsinkin tämä viimeinen kuukausi niin todella laadukasta, että kun ollaan saatu ukot maailmalta reeneihin, niin kyllä se niin on se tekeminenkin ollut todella hyvällä tasolla. Aloitat nyt ensimmäisen kautesi tästä 2-vuotisesta sopimuskaudesta sen nyt SP Velhojen päävalmentajana, niin miltä nyt muuten kun puhutaan sitten Velhoista seurana, niin minkälainen tekemisen meininki sitten Velhoilla on muuten tällä hetkellä? No kyllä täällä kova tekeminen on ollut ja jo useita vuosia, että täällä on todella hyvää junnutyötä tehty pitkään tällä alueella, Velhot nimenomaan, ja niistä hedelmistä päästään niin kuin pikkuhiljaa, että meillekin alkaa tuonne puskemaan todella laadukkaita junnuja, ettei välttämättä ihan vielä pelaavaan kokoonpanoon, mutta siellä on nyt se pohja kunnossa, mikä on aloitettu jokunen vuosi sitten rakentaa tänne, että kyllä täällä niin kuin ollaan hyvällä mallilla, että 6. isoin salibändiseura Suomessa, että se kertoo jo aika paljon. Niin, vaikuttitte edellisen vuoden tuolla Sveitsin suunnalla Ad Astra Samenin valmennuspäällikkönä. Minkälainen ero näin kulttuurillisesti tai salibändin maailmassa on sitten Sveitsin ja Suomen välillä? No kyllä aika iso, että ja niin kuin Suomen hyväksi, että kyllä täällä niin kuin tehdään paljon laadukkaampaa työtä, että on niin kuin paljon enemmän ammattitaitoa ja tietotaitoa kyllä niin kuin salibändistä, että ehkä se niin kuin yleisestikin kulttuuriero, että kyllä Suomi on niin kuin enemmän tämmöinen urheilukansa kuin Sveitsi. Janne Kainulainen, SP Velhojen päävalmentaja. Sinulla on myöskin kokemusta myöskin Jyväskylän Happeesta, että toimit siellä osa-aikaisena valmennuspäällikkönä. Se nyt ihan palturia tässä puhun, niin mainitsit tuossa aikaisemmin myöskin, että myöskin Kuopiossa tehdään erittäin hyvää juniorityötä. Vertailukohtana sitten otetaan Jyväskylä ja Happea, niin missä mennään Kuopiossa? No, mitenköhän tämän muotoilisi, että kyllä täytyy sanoa, että täällä niin kuin 150 kilometriä pohjoiseen Jyväskylästä, niin kyllä se vielä niin kuin on laadukkaampaa hommaa, vaikka tuolla Jyväskylässä mennään niin kuin miesten tasolla ja siellä junioreissakin on otettu enemmän mitalleita, mutta ehkä täällä niin kuin tehdään sitä niin kuin määrätietoisemmin ja on niin kuin tietty suunnitelmallisuus, tarkempi suunnitelmallisuus kuin sitten tuolla Jyväskylässä, missä myös tehdään ihan hyvää työtä. Niin, ihan hyvää työtä. Jokunen mestaruuskin on siellä junioritasolle tarttunut, eli hyvältä näyttäisi Kuopiossa. Ja sitten vaihdetaan takaisin joukkueen kapteeni Olli Taskiseen. Nyt Jani Lipsanen oli nyt edellisellä kaudella
velhojen valmentaja. Mikä on omasta mielestäsi ollut se suurin muutos, mitä Janne on nyt tuonut sitten tuonne pelikentien tapahtumia valmennukseen? No varmasti taktisella puolella ollaan pikkasen hiottu jo Lipsen alulle panemaan pelitapaa. Siellä varmastikin jotain pieniä viilailuja. Myöskin sitten harjoittelu on enemmän ehkä keskitytty pelaaja niin kuin omiin vahvuuksiin ja sieltä henkilökohtaisen valmennukseen. Vähän ollaan jokaiselle viilattu treeniohjelmaa omista lähtökohdista ja testien perusteella. Ja mä luulen, että siinä on pari suurinta. Niin, minkä verran te nyt niin olette tässä kesänä nyt tässä viimeisellä loppurutistuksen kauden alkoi, niin nuo treenimäärät, niin mitenkä tiuhaan viikolla treenataan? No kyllä sitä aika tiuhaan treenataan. Nyt treenipelejä kun on ollut, niin kyllä meillä on tapahtumia ollut 5-6 tapahtumaa maksimissaan per viikko. Ei siinä liikaa lepopäiviä jää. Ja niin sitten kun katsotaan vähän tosiaan vielä enemmänkin tuohon tulevaan kauteen, taitoahan joukkueesta löytyy valtavasti varsinkin, mutta löytyykö sitten tällaista raakaa voimaa ja nöyrää, sitten tällaista työmoraalia tarpeeksi siihen, että sitten tuo nousu liikaan voi olla mahdollinen? Olli, voit jatkaa vielä? No mä koitan kapteenin roolissa pitää huolta siitä, että joukkue pysyy kurissa ja varmasti osittain valmennuskin, mutta kyllä mä luulen, että se lähtee niiden ihan runkoäijien toiminnasta, että siellä tehdään hommat hyvin, niin siitä sitten on hyvä ottaa jokaisen pelaajan mallia. Että sitten puolustuspäässä varsinkin meillä löytyy isokokoista ja fyysistä kaveria, että en usko, että siellä jäädään yhtään. Mitäs päävalmentaja Kainulainen tähän sanoo? Niin kuin Olli sanoi, niin varsinkin meidän puolustajat, niin isokokoisia kavereita ja pärjää todella hyvin kamppailupelaamisessa, että vähän ehkä hämääkin se, että siellä on isokokoiset pehmeillä käsillä omaavat kaverit siellä pakistossa, että vähän harvinainen tilanne silleen, että pystytään kyllä myös siihen fyysiseen pelaamiseen varmasti. Huomenna liigakausi, divarikausi, ei nyt mennä vielä liikaa, mutta puhutaan sitten näistä liiga-asioista sitten vuoden päästä, mutta divarikausi tosiaan alkaa tuolla Lappeenrannassa, NST tulee vastaan. Minkälainen peli on luvassa? No varmaan aika tiukkaa, että NST tippui niin viime vuoden päätteeksi liigasta ja nyt siellä on uudelleen rakennusprojekti käynnissä, että pari kertaa heidän kanssa pelattiin reenikaudella ja molemmat voitti vieraspelit, että kyllä ne oli todella tiukkoja pelejä, että varmasti semmoinen on myös odotettavissa huomenna. Minkälainen SPV tullaan näkemään tulevalla kaudella? Kyllä meillä aktiivinen ja voittava porukka tulee olemaan, että se ja todella nälkäinen, että kyllä siellä nyt oikeasti kaikki haluaa tehdä sen eteen kaikkensa, että me oikeasti noustaan sinne, eikä se ole vaan tätä puheenjorinaa. Kapteeni Taskinen saa tähän heittää loppukaneetin. Tuossa tosiaan tulet itse näyttämään varmastikin esimerkkejä, että miten sitä työtä sitten konkreettisesti sille kentälle tehdään, mutta minkä takia nyt kuuntelijan kannattaisi sitten tulla katsomaan velhojen pelejä tulevalla kaudella ja myöskin ensi keskiviikkona, kun sitten divaripelit aloitetaan Kuopiossa? Ja mä uskon, että tänä vuonna meillä on kasassa sellainen porukka, että siellä on sellaisia taikureita myöskin kentällä, että peli tulee olemaan taidokasta ja sellaisia taikurisuorituksia, että se ei tule kyllä jättää ketään kylmää. Eli todellista seksisalibändiä siis tulevana talvena luvassa Kuopiossa SP Velhojen osalta. Kiitoksia Olli Taskinen ja Janne Kainulainen ja toivon oikein kovasti onnea nyt ensinnäkin huomiseen peliin ja ei nyt onnea varmastikaan tarvita, mutta kuitenkin oikein hyvää tulevaa divarikautta. Kiitos. Kiitoksia.